Baba. Tuolla menee lentokone, vaan mikä punainen. Ei kun drooni. Drooni. Joku voi kuvata. Se voi olla drooni, koska... Joku kuvaa varmaan drooni. Esimerkiksi tätä. Sieltähän se on hieno. Niin joo. Tähän se on. Siellä ei ole kyllä ketään nyt. Täällä hetkellä. Tuo muissa laitteissa on. Nyt lähtee tuo yksi häkkyrä. Nyt toi. No toikin on mekkalaite. Toi laite, mikä tässä kestää. Niin on, tollaan mennyt. Se menee tolle. Sitten kosti menee, kun saa kokemaan vaihe, menee oikein tälle ihmiselle. Sitten sama aika se pyörii tälle. Ai jaa, ja tuolla on sitten tuo, joka nousee ja lasi. Tuossa käy hieno toi, mikä tuolla ylhäällä toi sen takana. Joo, se enempää meni. Yhden kerran vaan veti ympäri. Se meni muistaakseni, mä laskin kaksi tai kolme kertaa, kaksi kertaa. Muistaakseni kaksi olet puolikas ja sitten kaksi olet kopakas. Niin joo, joo. Toi menee aika lujaa kasvilla. Joo, mä en kerinyt laskea. Montas laskiko kukaan toi meni monta kertaa ympäri? Mun mielestä en mä niin tarkoittu kaksi muistakin, niin koko ajan tää kaksi puolissa. Thank you.
aika hyvä. Nyt kauemmat vaan, Mika. Kato, ne voi olla epä... Räkästää. No nyt tuli ihan keskeltä kuva. Miten mun vaan... Oho, siitä lentää varoilla, ettei mene silmiin. Se voi olla, jos se oli vähän sellainen. Hienosti meni vettä myöten. Wow. Tuohan on hienon näköistä. Vähän niinku kivikin menee tuossa päälle. Se sammuu tuohon vettä. Niin. Vähän muuta hyvää. Ai se oli. Lentää aika korkealle, mutta se on vaan pian potsaus. Ei vaan pullu. Isänpaa yhtä aikaa. Joo. Ai se on noit samo. Niin varmaan pari kannia. Pikku